Kattokaa sitten oikeesti, että ette oo siinä tankin jaloissa, kun se räjähtää. 2, 1. You will learn why I am king and you are little more than peasants. Otan vielä. Otan tän. Kaikki iso ääriä. Be gone from my sight. Markki. Palloja. I command the arcade. My power knows no limit. Kaikki iso ääriä. Be gone from my sight. Kleodakkaa toi suuaukko. Ja palloja. You have seen but a fraction Päästäkää pallot vielä. Tappakaa näitä pikkuedejä. of magics unearthed by my empire. Kings Vittu, mulla meni interrupti vahingossa näköjään. Sefri Mä jotain. otan focus my power and awaken the stone. Range ottaa seuraa. Saanko Sefri, sulla on 3 sekuntia tai jotain? Saan nyt. Mä otan seuraa. To destroy you. Kolme sekkaa. Otin. Ruptikasti. Pyydäri pois. That's energy over. Himmakkaa. Laittakaa jutut jo valmiiksi. Saa niitä juttu. Ei mä saa hirveän vaan. No ei mitään. The boundless power of the stones flows through me. Your destruction comes. You have earned my wrath. Mä otan ottaa vielä tässä välissä. Joo. Come, see the error of your ways. Kattokaa mihin lennät. Tulkaa sinisestä yli. Levat. Sinisestä yli, sinisestä yli. I command the Nova. Vika. You have earned my wrath. Yes. Random melee. Torku sai. Onko tippumis? Joo vittu. Sorry. Pomppas takaisin moro. Joo, Moro. Pitää mennä aika vauhda. Iso ääri. Markki. Come, see the error of your ways. Velekin varo. Liikku. And the arcade. Kattokaa että ette mennyt miinaan. You have earned my wrath. Chillaa Ota vaan. bossi. Tappaa Torttu, jotain.
Ota heti kun voi. Varukaa sitä miinaa takana. Tulee. Pois kalpasta. Joskaan. Älkää mennä sitä bossin lähelle. Hyvät potut tähän. Nyt sen on mennyt hyvin. Joo, jatkaa nyt vaan. Patohikki. Torju keskittyy tankki. Rangi ottaa nexti. Saan seuraa tuo. Mä otin jo. Vaikka tais mennyt päällekkäin, on varma. Tais mennä jo. Kään. Reaveri. Nyt on paha. Nahkis, sun pitää hillitä. Hilli. Mä en vielä tehnyt mitään. Nyt saa Okei. tappaa. Tappaa. Ei enempää. Mä oon heittänyt tasan 2 novaa tällä hetkellä. Joo. Ei tässä on monta, tässä on 5. Ready? Silleen, että pitää... Ei purppurailla muista. Ei purppurailla, pitäkää se vapaana. Kalpikki Mites toi kanssa ovi, muistaa, saako että sinne vie ovessa sen olla? sinne. Saa. Joo. Niin mä loikkaan siis purpleella. Nyt teidän pitää oikeesti katsoa sitä brändiä. Mihinkä brändit juoksee? Missä on tila? Niin. mitä Koittakaa viedä teet sitä vaikka tonne ovelle päin, jos teillä on se. Kiru, anna, mä otan sulta takas. Eikö siinä on Miku? Miku anna takas heti, niin mä vien sen vittu. Mä poispäin. Tulee Nova 5. Palloja. Heitin Devon tähän. Olkaa pallot ja Nova, varokaa. Torkuak. Nova. Ota possi. Ja Vipa Nova. Sanotaan, että haluatte Foxia. Me vaan läpi se firmemme. Ei tarvi. Ländimeläis. Käytin siivet. Kolmas mussa. Ottaa bossi ihan just. Brändi melees. Mulla on sitten, että on valmiina toi revi, että Molemmat jengi on. rupee tippuu, niin mä vedän sen. Kohta. Fuukki vähän. Varokaa Mark. Joo. Tosta. Nyt se Oi hyvä. Mä heitän Foxi. Joku oli rangella. Mä panikoin. No mut saadaan ylös, ylös. Älä ota vielä. En ota vielä. Ja viimeinen Nova tulee, Mä otan vaikka Novan jälkeen. Juu. Ei ollut mitään mulla brandedi, 9 stackia. Uffe. Ädi nyt. Brandedi 3. Voiko joku ottaa? Annan täällä Pirulle. Jenny vedä hymni. Ihan just Mark. Sä joudut kerran vielä Miku. Keetan Ankin. Uffe ja Bossi nyt alas. Sitten meet kauas. Varokaa Markki. Pois rangelta kaikki. Pois rangat. Torkua sitten. Upkaan vaan. Mä oisin kuollut hädäin. Stäkki nyt Varokaa. Me nyt Purple. Purple, kaikki purpureille. Onks jotain tide tai jotain? Ei vielä. mulla on kohta tide. Okei. Palataan sit kun nää kuolee, niin nää tipustaa sitä paskaa. Älä vedä sitä. Vielä. En. Varokaa. Kalpi, ota possi. Varokaa paska pois alta. Ja keskelle. Ei taas, tottakai ne. Ei, miks mä niin... Ne on 2 sessiä. 2 ressi, fluffi ylös. Ja nyt tarkkana sitten noitten aseitten kanssa. tuli. Mitä vittua mun se on jotain paskaa? Älkää Ei se mitään. heti niitä. Se on ihan hyvä. Liikkuu vaan ihan pian. Liikkuu. Jos, kun teillä on se debuffi, Melees on Heikki, toi mennään tonne. Shadowi. Heikki, Joo, menos. mä oon lähimpänä nyt. Anna mulle lähellä. Jokka on fyra.
Adi. Darkstar, Monte keskellä. Dark Soul! Mont piti ottaa tässä. No mä kuolin siihen. Tarvitaan äädet tähän väliin. 3-2. Kahdesta voi vaihtaa. Koko äädet melee sitä. Onks ressi vai sästy? On resti, lusti! Pois, läikistä. Heikki väisty, mä tuun siihen. Juu, tuttu. Hei, tuolla on toi. Mikä se on? Tulkaa joku munkaan. Naitte. Tide meni. Alkaa Nepy dispelakko heti niitä. Vaan taas. Liikuttakaa bossia vähän. Mulla on ädi. Ädit, hakkakaa nyt pois. Mun se ädi. Heitä banneri Kalvi kaikki, jos ädi. on. Mulla on yksi ädi. Alkaa dispelakko heti. Alkaa dispelakko heti. Hiivakkaan. Mitä? Kuka tuloo tähän mukaan? Liikuttakaa Joo, pomoa joo. taas. Mä tankkaan Liikuttaa pomoa. Ja varoista läikkä. Jonkun Kuka pitää tulee tulla mukaan vaihtaa mulla? mun kaateelta takaa. Mä otan tästä Shadowia nyt. Joo, mulla on 4. Joku tulee. Joku vaihtaa Me mun meni. takaa. Ädit tulee nyt. Darkstari. Varo ädi. Dark Soul! Se on Asse yhä. Nää sulaa nää adit nopeeta. Liikkuu. Tuossa on toi Shadow Nopea tossa hikit keskellä. ydällä ja Shadow on keskellä. Paljon Shadowei. Muistakaa potut sit. Dispelakkaa fyra, nyt. Mä voitais... Tekää pomoa tuolla. Ole. Tappakaa. Hei! Menee, työntää! Miksi me oot tapettu tätä ennen vittu? Ollaan 670 ilmaa. Yes! Yes!